No niin, tervetuloa taas kanavalle ja tänään olisi sitten semmoinen haastatteluvideo ja jos tunnette jätkää, niin tässä on Niko Korpi eli Nikki Eats. Joo. Hän on tunnettu siitä, että hän on Suomen yksi parhaimpia kilpasyöjiä, jos ei ehkä jopa paras. Siitä voisi tänään pikkasen keskustella. Ja keskustelisi ehkä pikkasen siitä hänen somehommista ja miten se on mennyt ylös ja alaspäin. Joo, ehdottomasti. Niin, mutta tämä olisi ehkä semmoinen, onko tämä sitten niinku podcasti tai on vaan juttelu? Niin. Ehkä juttelu. Mä olen katsonut semmoista Pakkis Mikä. Tiedätkö Pakkis Mikä? Joo. Hänellä on myös semmoiset, tekee niitä podcasteja, mutta hänkin on sanonut, että se on enemmän niinku juttelu. Ja mä tykkään siitä. Se on semmoinen rento juttelu vaan. Joo. Eli voi lasta niinku... Ne on hyviä ne Pakkis Mikä haastattelut. Mä tykkään kanssa. Joo, mutta Nikki Eats, niin tehtiin hänen kanssa just täällä erilaisia videoita. Tehtiin semmoista kuin donitsia syötin. Ja hänen kanavalle tulee siitä video. Tulee mun kanavallekin. Mutta hänen kanavalle varmaan vähän parempi, laatukkaampi video, niin hän tekee niitä vähän paremmin. No, katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Joo. Mistä me aloitetaan? No aloitetaan vaikka siitä, että kilpasyöjä, niin kuka on sun mielestä Suomen paras kilpasyöjä? Oletko sinä? No, en mä kyllä ehkä itseäni pidä sillain parhaampana. Kyllä mä sanon, että mä varmaan top 3 on. No, Jesse on niin kiireinen, Jesse ei saada ikinä kisoihin oikein mukaan. Jannen kanssa me voitetaan aika pitkälti vuorotellen kisoja. Janne vs. Foodin, että kyllä väitän, että mä oon siinä top 3 ainakin. Olen samaa mieltä, että sinä, Janne versus Food tai sitten Jesse Bynnönen, mutta no kaikki varmaan tuntee Jesse Bynnöstä. Ja jos kysytään, että kuka on Suomen paras kilpasyöjä, kaikki sanoo varmaan Jesse Bynnönen. Mutta jos olet joskus käynyt syömässä, joskus ollut tosi kova siinä, hän on ollut maailmanluokan syöjä. Kyllä. Mutta ei ole nyt nykyään ottanut, ei ole kilpailut teidän kanssa. Ei ole. Jo monta vuotta. Niin, 2021 vai 2022 se oli, kun oli takokisat. Ja se oli ihan nippa-nappa teidän Se välissä. oli 200 grammaa, 2 takoa hävisi Jesselle. Joo, että periaatteessa et voi sanoa, että sä olet vielä aika Suomen paras. Tai siis Jesse ei voi sanoa, että se on vielä aika Suomen paras, koska se ei ole ottanut niitä teidän kanssa. Niin, se on pitkä aikaa ollut syömässä. Että onhan Jessellä on tosi kova kapasiteetti, ihan ilman reeniäkin. Ja varmasti pikku reenillä saa todella kovan kapasiteetin. Joo, mutta mä väitän, että jos sanotaan vaikka Lärvisen Lerssi kisoihin hän olisi tullut, mä en tiedä kumpi teistä 3 olisi voittanut. Niin, no se olisi ollut en tiedä. Nippa-nappa. Ei ainakaan kauhean kirkkaasti varmaan olisi voittanut. Mä veikkaan, se olisi muutama makkaraero ollut, että kumpi sitten olisi vetänyt. Jep, kyllä. Ja niin. Siitä mä sullekin itse asiassa puhuisin, että voisi joskus järjestää oikein semmoiset kisat, Suomen mestaruuskisat. Sitten se olisi selvä peli. Kumpi on 1, 2, 3? Se olisi kyllä. Tällä hetkellä niitä kisoja järjestetään. Janne järjestää omaa Hotdog Hassel-kisa. Sitten on toi Lärvisen Lerssi syömiskisa. Mutta semmoista Suomen mestaruuskisa ei semmoista ole. Niin, pitäisi olla semmoinen, että tämä on Suomen paras, kuka voittaa tavallaan. Joo, ja se kuka tulee paikalle ja se kuka ei tule paikalle. Jos et tule paikalle, niin sit sä et voi olla. Niin, kyllä. Niin, jos Jesse ei tule paikalle, niin sori, mutta sua sitten ei lasketa sinne. Jos mä en mene joku Viron mestaruuskisoihin, mä en voi sanoa, että mä oon Viron vahva. Niinpä. Ei sitä voi sanoa vaan. Niinpä. Semmoiset järjestetään jossain vaiheessa. Kyllä me keksitään siihen. Kyllä me keksitään. Joo. Sano, mitä sä oot oma paras saavutus siinä, mitä sä olet syönyt tai sun mielestä? Niin kuin isoin haaste vai? Niin, semmoinen isoin, mistä sä olet, tää oli kova juttu. No siis sanotaanko, että kilpailusuorituksista, niin kyllä mä sanon, että se viime vuonna, tai siis tämän vuoden Lärvisen Lerssi, vaikka en voittanutkaan, se oli kova, se oli todella kova. Ja se meni niin tiukalle Jannen kanssa, että eihän meillä ole 1 makkara ero. Siis se oli, mä sanon, että se oli kuitenkin tasapeli, koska se oli joku säännössä, oli vähän, että Janne sai vielä tunkettu viimeisellä sekuntilla yhden makkaraa suuhun enemmän kuin sulla. Mutta siellä säännössä oli semmoinen vissi, että se tai
niinku, kyllä sullakin olisi mahtunut yksi vielä, Niin jos olisi, juu. Siinä jälkikäteen mä vähän harmittelinkin, että mulla olisi mahtunut varmaan 2 niitä. Niin, no se, kyllä mä lasken, että se oli tasapeli. No joo. Kuitenkin. Niin. Mutta se oli kyllä kova. Se oli kova ja sitten varmaan kovin haaste on varmaan Millers Barbecue sen liha. Okay. Se oli niin tiukalle meni mulla, että... Mitä siellä sitten? Siinä on, mitäs siinä nyt on? Oliko siinä 2 kiloa lihaa Millersin haasteessa? Siinä on briskettiä, kanaa. Siinä on 1,7 kiloa lihaa. Joo, plus saidit. Se on niin kuin, siitä tuli 3 kiloa vaan. Joo, sitten litra limuu ja oli puoli litraa pirtelöä vai pehmistä, mitä se on. Okei. Se oli tosi tiukka. Onneksi se tuli se tarjoilija käymään siinä, kun mä vedin vikahuikan limuun. Sitten mä lähdin saman tien oksentamaan. Se oli aina meni läpi. Käännyt ympäri ja oksensit ulos. Niin, terassilaidan yli. Niin. Se oli aika nippanappa. Se oli todella nippanappa. Et ne on varmaan niinku kovimmat. Ja toki Baba Dönerin, se iso döneri. Mutta siinä ei ollut aikaa. Mä söin sitä vissiin 1,5 tuntia vai mitä mä söin. Joo, okei. Ne on varmaan kovimmat. Joo. Onko mistä tullut kaikista semmoinen paha olo? Onko sokeri tai semmoiset makeat haasteet? Juu, ja mä en ole kyllä kovin hyvä noissa makeissa haasteissa. Oli toi kyllä ihan kovaa vedettiin äsken, tai sillä niin kuin, mutta makeat haasteet on kyllä, ne on aina pahoja. Joo, mutta mitäs tuliset haasteet? Chili. No hyi, no niitä mä en enää vedä. Mä en halua, että mulla kasvaa edelleenkin tuossa pihalla kasvaa chilejä. Mä en tiedä miksi, tossa mulla on itse asiassa, mä tulisin chili, primotali, chocolate primotali kasvamassa ensi kesällä. En tiedä miksi kasvatan, koska en menittu itse syömään kuitenkaan. Mutta joo, kyllä niin kuin Helheim-haaste, se on se 200 grammanen semmoinen futke. Oliko siinä 12 Carolina Reaperia, 12, oliko siinä Moruga-skorpionia ja 12 habaneroa. Niin se kestää 666 sekuntia, eli onko se niin kuin 11 minuuttia ja jotain sekunteja päälle. Ja mitä nopeammin sä syöt sen, niin sä saat pisteitä sinne Gammelsta. Mä en muista mikä se oli se sivu, mutta kuitenkin saat niinku pisteitä sinne. Ja mulla on siinä niinku maailmanennätys, mä oon syönyt sen nopeiten. Mutta mitähän mä olin varmaan 3 tuntia suihkun lattialla, koitin oksentaa sitä pois, kun se kramppasi tuolla mahassa. Ja sit mä olin ihan loppuisin niin lopussa, että mä varmaan kuolen kohta. Mä koitan kerran vielä oksentaa ja sit se tuli ulos vasta. Mitäs vessassa käymiset sen jälkeen? No, on aika tuskaa seuraava päivä, mutta mikään ei tunnu miltään sen jälkeen, kun sä oot kokea semmoista kunnon vatsakrampia. Mua ei ole ikinä puukotettu, mutta mä väitän, että se ei paljon jää puukotuskivusta. Että on kokemusta jo. Niin, no vähän niin kuin. Anna mennä, on pahemmakin. Joo, se on ihan hirveä. Sen jälkeen tajus, että tässä on ihan normikuolevainen, että ei kai noita tulisia jaksa enää vetää. Mä itse mietin, että kun mä olen niitä tulisia haasteita tehnyt, niin mä en edes tiedä kumpi on pahempi, se syöminen tai sitten vessassa käyminen seuraava päivä. Joo. Saattaa olla, että se vessassa käyminen on niinku ehkä jopa kivuliampi. Se on, ja kun sit se on usein, että sä joudut juoksemaan koko ajan siellä, ja se kipu tulee koko ajan. Ja siis kun mä yritän nykyään pestä, koska mulla tulee siitä vähän niinku ripuli. Joo. Niin, ja sitten kun sä käyt niinku, ja pyyhit sitä, varsinkin jos on vähän karhepaperia, niin sitten se tulee vähän helläksi ja sitten se kirpaisee. Se kirvelee tosi paljon. Kyllä mä sitten mieluummin pesen. Pidee suihkulla siitä. Joo. Kyllä, tiedän. Joo. Ja sitten katut samalla itkeä. Niin, joo. Että ei ikinä enää. Sitten menee muutama päivä ohi ja... Niin, joo, kyllä. Tuletko tekemään pienen haasteen? Joo. Se on itselläkin just näissä kaikissa tulisissa haasteissa, niin aina miettii tuo suihkun lattialla, kun kipristelet paniikissa, niin en syö mitään niin ketsuppia tulisempaa enää ikinä. Joo. Sitten menee kuukausi pari, sitten taas, uusi. Mä pistin vähän chili kasvamaan. Joo. Uusi haaste tulee, että tilataan. Nyt on ollut kyllä pitkä aikaa, että se niin kesän chilikisatkin, ne meni ihan niin kuin, jotenkin pelkään sitä poltetta nykyään niin paljon. Okay. Mistä tuli se into, että nyt voisi ruveta tekemään videoita ja siis syömisvideoita varsinkin? No itse asiassa sehän lähti, niin kuin mähän söin aluksi, mä oon tulisiin. Ja se oli siitä, me oltiin Lady Manhattanin rakkaan vaimoni kanssa tuolla Jumbon Prismas vai Sittorissa. Ja sieltä löytyi noita Nagamoritseja.
semmonen... Jumbo City Marketista löytyi semmonen rasiallinen noita Nagamoritseja. Sitten siinä lukee, että yksi maailman tulisin pitchillä ja sitten Lady Manhattan, että maista yksi tommoista. Mä ei varmaan maista, että mehän kuolen tyyliin siihen. Ja... No me sitten kuitenkin ostettiin se ja Lady Manhattan kuvasi sen omalla puhelimella sen, että sitä ei ikinä julkaistu sitä videoa. Mutta mä söin himas sohvalla. Sitten mä olin vähän yllättynyt, että eikö tää ole tämän pahempi. Niinku. Joo. Ja sitten siitä se lähti. Mä tilasin, heti menin niinku syvään päätyyn, että tilattiin Johnny Scovilleen se Tube of Terror ja Toe of Satan ja mitä kaikkea. Sitten mä oon Instagramiin tai aluksi, niinku live. Ja sitten mä ajattelin vaan, että sama se nyt on näitä tubeja heittää, että joku kattoo, jos kattoo. Ja sitten siitä se lähti. Ja silloin mä pidin ihan hulluna kaikkia teitä, kun te veditte haasteita ja tällä. No niin, se onkin ihan hullu. Se on ihan hullu. Ei tämä mitään terveellistä ole. Joo, ei. Ja sitten rupesit vaan, että okei, no chillit on ihan ok, että ruvetaan syömään mättöruokia. Joo. No se oli itse asiassa joku haaste. Olisiko se ollut se, olisiko se ollut kilo mämmiä, mitä Janne vs. Foodi teki, joku pääsiäinen tai joku. Eikö milloin mämmiä syödä? Pääsiäisen onko se? En minä tiedä. Kuka se on mun kollega syö? Janne teki sitten haasteen. Se veti ihan plörinäksi. Hän naureskeli vaimonsa kanssa siinä videolla ja tällä. Mä sain paremman ajan kuin se. Niin sitten mä olin siitä sillain vaimollekin, että vittu mä voin niin kilpasyöjän tässä. Ja sitten siitä jotenkin innostuin. Sitten joku toinen haaste oli, missä mä voitin Sapuskanurkan Janin. Joo. Sitten siitä mä sain taas lisää niinku intoa. Ja sitten siitä mä aloin pikkuhiljaa sitten tekemään kaikki näitä vanhoja haasteita, mitä te olitte tehnyt jo aikoja sitten. Ja siitä se ajatus sitten lähti. Minä vuonna se oli sitten? Milloinhan se oli? Olisiko se ollut 18, 19. Ai kun mä aloitin? Niin. Ei ollut, kun se oli 2021 vai 2020 tai 2021. Jompikumpi. 3 tai 4 vuotta mä oon nyt niinku tubettanut. Joo, okei. Sitten pistit vaan kanava pystyyn. Joo, sitten mä pistin kanavan pystyyn. Ja missä vaiheessa sulla tuli semmoinen idea, että sitä voisi ruveta niinku, vähän niin kuin työkseni tekemään? Että siitä voisi jotain elantoa tulla? No se oli totta kai sen jälkeen, kun sain tubet kaupallistettua ja sitten aika hyvin nousi kanava ja sitten sain niinku tuloja sillai muutamaa hunttia ja sitten tutustuin Buliin kautta sitten niinku innostuin vähän siitä, niinku, että jos sitä koittaisi tehdä työkseen niinku justiinsa firmoille ja editoisi ja tällaista. Niinku, ja sitä kokeilinkin tuossa, no se oli tämän vuoden puolella, suunnilleen puolisen vuotta kokeilin sitä, mutta ei se ihan sitten oikein lähtenyt niin kuin piti, että nyt ollaan sitten taas takas vähän niin kuin uravan pyörässä. Niin kuin lopetit työt ja ajattelit, että pystyt pelkkä somella. Joo, kyllä. Mutta ei se niin pelkkä ruusuja ollutkaan. Joo, ei. Ja siis kyllähän nyt varmaan pelkällä tubellakin pystyisi sillä lailla tienaamaan ihan ok hyvin, mutta se vaatisi sitä, että joka päivä teet tosi hyvä video. Niin kuin, että se saisi sen 10-15 000 klikkiä joka päivä tai sillain niin kuin. Niin sitten sillä voisi tienata sillain niin kuin jotain 2-3 tonnia. Laskitko niin kuin ennen kuin sä otit niin kuin töistä lopputilin, laskitko että katsositko sä niin kuin historiaa, että miten paljon sä olit tienannut, miten paljon mä mahdollisesti voisin tienata, että mä pärjäsin? Kyllä mä suunnilleen sellaista laskua tein ja sitten silloin oli tosi paljon, niin kuin mä tein niin kuin rahallisia yhteistyötä niin kuin ravintoloiden kanssa, että mä sain vaikka tyyli 200, jos me mennään syömään johonkin ravintolaan ja tehdään video siitä, mutta ei niitäkään tullut sitten niinku ihan näin, että niinku, toki se olisi ollut helppoa rahaa sillain niinku, jos olisi saanut vaikka joka viikonpäivälle yhden ravintolan, niin sittenhän se olisi ollut tosi rahakas touhua, mutta ei se mennyt niin ja mä laitoin kuitenkin varmaan 200 sähköpostia. Okei. Eikö se ole vähän niin kuin unelma-ammatti, että sä syöt työkseni? Se olisi kyllä tosi kova. Mutta se ei nyt ainakaan vielä lähtenyt oikein. Katsoo sitten jossain vaiheessa, kun toi Tube-kanava tuossa pikkuhiljaa kasvaa, niin kun tulot ja klikit ja nämä kasvaa. Niin. Miten kauan sun meni, että sä sait niinku kaupallistettu kanava? Kanava kaupallistaminen YouTubessa tarkoittaa sitä, että sulla pitää olla 1000 tilaajaa, vähintään 1000 tilaajaa ja 4000 katselutunti viimeisen 365 päivän aikana. Miten kauan sulla meni ihan nollasta siihen pisteeseen? Mitähän mulla meni? Menikohan mulla 1,5–2 vuotta. Mä sain itse asiassa just silloin, kun oli takokisat. Niin silloinhan kato, kun mä näyn Pynnäsen videolla ja mä näyn Setämiesten videolla. Mulla meni silloin 1000 rikki. Että mähän kiittelinkin sit paljon niin kuin Jesseä ja Setämiehiä ja tälleen. Sitten no se oli suunnilleen 2 vuotta. Mulla meni siinä. Joo. Eli 2020 mä oon vissiin aloittanut. Joo. Mitä sä sanot, miten saa niin kuin kaikesta parhaiten niitä näkyvyyttä
tilaajia? No mä lainaan tässä Pynnönen sanoi yhdellä setämiesten videolla hyvin, mikä pitää aika hyvin paikkansa, että varsinkin Suomitube, niin se on semmoista rinkirunkkaamista. Eli periaatteessa sun pitää päästä niinku tavallaan, no niin kuin tässä tapauksessa mä pääsin setämiesten ja Pynnösen videolle. Joo. Niin mä sain sitä kautta tosi paljon näkyvyyttä. Mä sain sieltä varmaan niinku, ainakin 1000 tilaajaa. Joo. Sain niinku 1000 tilaajaa? Joo. Siis se oli ihan käsittämätöntä. Ja se tuli niinku heti, kun noi julkaisi sillä, mä en muista julkaisiko ne yli melkein samana päivänä videot. Joo. Ne tuli sillä niin kaikki ihan tosta noin vaan. Että se oli ihan huikeeta. Ja nyt sitten, kun oliko se viime vuoden puolella vai alkuvuodesta, kun kävin Jessen kanssa kuvaa John Scottissa se haasteen, niin siitähän mä sain kans yli 1000 tilaajaa. Okei. No mä sanon nyt oman mielipiteen tähän, että jos sä haluat niinku pärjätä, niin sulla pitää tehdä säännöllisesti koko ajan, että sä et lopeta ikinä. Sä vaan teet niinku päivästä toiseen, viikosta toiseen, vuodesta toiseen. Vaikka sä näet välillä, että ei tule mitään, niin silti jatkaa vaan. Kyllä. Mutta jos haluat boosti saada, mä just sanon, että niin kuin mulla on itselläkin nyt semmoinen ajatus, mä rupean tekemään. Otan ihan kylmästi vaan joku julkiksilla yhteyttä, että tehdään videoita. Sieltä saa. Ja toisille YouTubettajille. Eli niinku, mä mainostan sua, sä mainostan mua. Kyllä. Okei, jos mä menen jotain, esimerkiksi nyt käytin toi Esko Erikkäisen kanssa syömässä. Ja siis en mä hänelle mitään mainosta kauheasti pysty antamaan. Niin, no, mutta hän vaan suostus, ihan kiva ihminen, sanon ihan tosi mukava jätkä. Joo. Ja hän tuo mulle varmaan näkyvyyttä. Kyllä se huomasi, että jos semmoisen julkiksen kanssa teet video, niin kyllä se tulee heti näyttökertoja. Joo, kyllä. Tilaa ja totta kai myös rahaa. Kyllä. Sitä kautta. Niin on, juu, kyllä. Ja just niin kuin sanoit tuossa, että tosiaan se niin kuin säännöllisyys. Joo. Että sä et saa sillä niin kuin, että tästä nyt ei tule mitään, että mä pidän nyt pari viikkoa paussia. Että se pitäisi olla just se, että jos sä julkaiset vaikka, no mulla oli silloin, kun mä koitin elää pelkästään somella, että keskiviikko ja sunnuntai. Mutta nyt mä sitten oon koittanut. No meillä oli niitä koeajo-videoita. Ne nyt oli ihan hauskoita, sillä ne keräsi ihan hyvin klikkejä, vaikka ne nyt ei oikein mitään niin kuin pitänyt sisällään. Mutta niin kuin niitä mä julkaisin keskiviikkona, mutta nyt mä oon taas siirtynyt siihen pelkästään sunnuntaisin. Okei. Mutta jos sä tulit silloin kun sä tulit töistä pois, niin sä ajattelit varmaan päässä, että nyt mä tulen töistä pois, mulla jää se vähintään 8 tuntia lisäaika panostaa YouTubeen. Panostitko sä ne sinne? Kyllä. Menikö se 8 tuntia kaikki nyt sinne? No ei se välttämättä ihan kaikki. Et se usein sitten meni sillä lailla, vaikka ties, että mulla on niinku videoeditoitavana, että mä istun koneella ja sitten mä näin, kavereita kanssa on koneella, niin mä alettiin istua siellä pelaamaan jotain. Sitten nopeasti sitten niinku luistikin, mutta niinku, kyllä silloin paljon mentiin joka suuntaan just Bulin kanssa. Joo. Ja tehtiin ja touhuttiin, että oli se kyllä, ei se pelkkää semmoista niinku lepäämistä ollut missään. Okay. No mä itse mietin, että jos mulla joskus käy semmoinen tilanne, että mä lopettaisin päivätyöt, en tiedä tuleeko semmoinen ikinä tapahtuma, mutta mulla olisi pakko tehdä semmoiset niinku, vähän sääntö semmoinen, että mä silti herään aamulla tiettyä aikaa, mä pistän herätyskello silti. Joo. Ja sit mä tiedän, että mä teen ne jutut, sit mulla on vapaa-aika. Joo. Muuten se meneekin varmaan niin, että mä chillaan vähän, nukun 10 asti, juon 10-11 asti juon kahvit, sitten katon 12 asti, teen pari tuntia ehkä videoita ja sitten on loppupäivä taas vapaa, niin se vaikea. Se vähän meni just tollain. Mä veikkaan, että se voi mennä näin. Ja siis pitäisi olla erikseen varmaan, jos editoit niitä videoita, siihenkin menee aika. Varsinkin sulla, kun mä sun videoita katon, niin ihan huikeeta, mutta mä näen siihen, että siihen on käytetty ihan helvetisti aika. Pakko mennä johonkin erikseen huoneeseen tekemään yksinään. Jos sulla on siellä vaimo muut vieressä. Mä keitänkin kahvi, katsotaan yhdellä silmällä telkkari vähän. Se vaatii omanlaisen semmoisen tilansa ja tälleen. Et en mä silloin usein, jos meillä on niinku lapsetkin kotona, niinku, vaikka viikonloppuisin, niin mä editoin vasta sit niinku illalla, yöllä. Että niinku, silloin ei jotenkin pysty keskittyä, jos on niinku hälinää. Et kyllä se vaatii semmoisen tietynlaisen moodin. Mutta sä tulit töistä pois, aloit tubettamaan niin täyspäiväisesti, meni perselle. Tai siis niin kuin, ei se perselle mennyt, mutta ei tullut semmoista tulosta kuin toivoisit. Niin mitä sen jälkeen nyt teet? No mä oon nykyään opiskelija. Mä opiskelen kokiksi. Mä senkin takia valitsin sen alan, kun nyt on niin paljon saanut käydä erilaisissa ravintoloissa. Ja mä näen, että siitä voi ehkä olla hyötyä.
Tai molemmista mun somettamisesta voi olla hyötyä siihen mun kokkiopentoihin ja sitten kokkiopinnoista voi olla hyötyä mun somettamiseen. Et mä näen sen jotenkin vähän ehkä sillain. Niin, ja tykkään tehdä ruokaa ja ruoka on todella lähellä sydäntä, niin miksei. Joo, oletko sä miettinyt joskus, että vois ala niin kuin yrittäjäksi, että pistettäisiin omaa joku grillikioski, pystyravintola tai mitä vaan semmoista kioskiauto tai... Kyllä se totta kai aina se niinku pyörii sillai mielessä ja justiinsa niinku, nyt on tehnyt paljon noita grilli niinku testailuja ja noita niinku YouTubeen, niin kun se on oikeasti aika katoava perinne niinku Suomessa, grilliruoka, ja se on kuitenkin tosi hyvä niinku grillikulttuuri, niin olisihan siistiä tehdä oma grilli joskus, mutta... Joo, mä olen kans miettinyt, että oma grilli voisi laittaa pystyyn. Mä en tiedä, mitä vaikea se on. Voi olla, että on vaikea, voi olla, että ei ole vaikea, mutta kun mä nyt olen kanssa itse niitä grillejä ja kioskeja kiertänyt ja viimeksi kun just käytin Esko Erikkaisen kanssa syömässä hänen lempipaikasta tässä Espoossa. Joo. Ja siis siellä tehtiin ruoka ihan meidän edessä ja se, kuka teki ruokaa, oli vissi yksi omistajista myös, niin hänen kanssa pikkasen juteltiin ja hän on ollut, mä en muista, monta kymmentä vuotta siellä, näin, että se on tyyli joka päivä siellä töissä. Joo. Ja ei ole vieläkään mitään rikkaaksi tullut. Niin, se vaatii varmaan tietynlaista niin kuin visio, tai sellainen, että sä oot semmoinen visionääri ja pystyt tavallaan kehittää sitä ja saat pidettyä sen niin kuin ihmisille tai asiakkaille mielenkiintoisena. Joo, mutta ei saa siis niinku, ei se mitään riippuu ihmisestä, mutta ei se mitään kauhean rikkaaksi tuu, jos on itse pitää yhtä grillejä. Niin, ei, jos se ihan perus jotain hampurilla. En mä usko, että grillillä sillä voi rikastua, mutta niin kuin. Siis meillä Turussa Raisiossa on semmoinen kuin Kivelän grilli, varmaan yksi mä itse sanon, että Varsinais-Suomen paras grillipaikka. Siellä käy ihan järkyttävästi ihmisiäkin, mutta okei, mä en tiedä tarkka taloudellista tilannetta, mutta ei ne varmaan mitä porselaa. Niin, joo. Ja siis joka päivä mun naisen kanssa töissä. Joo, joo. Veikkasin, että joka ikinen päivä. Niin, ja varmaan nykyään sitten vielä, kun niinku kaikki aina olettaa, että grilliruoka on halpaa tai sellaista, ja vielä nyt nykypäivänä, kun raaka-aineet on kallistunut, niin varmaan vielä tiukempaa niinku grilleillä, kun ne ei tavallaan haluista tai saisi nostaa sitä hintaa, mutta niiden on pakko. Joo. Tavallaan, että ei se varmaan niinku ruusulla tanssimista ole. Joo, niin. Sitten pitäisi avata joku semmoinen ketju, mihin otetaan halpa työvoimaa. Niin, no se olisi. Niitä nyt tulee sieltä Ukrainasta ja muualta. Niin jo, kyllä työvoimaa niin kuin aina saa. Joo. Töitä riittää. Joo. Oliko meillä mitä vielä? Oliko sinulla jotain sanomista? Mä en ole mitään, siis mä en ole koskaan mitään käsinkirjoittanut. Välillä olen niin kuin matkalla jotain pikkasen miettinyt, mutta en ole nyt tätä edes matkalla miettinyt. Niin. Ne on just semmoisia aitoja silloin, kun ei käsikirjoittaa mitään. Niinpä. En mä tiedä, ei mulla oikein mitään. No mä voisin kysyä sitä, että kun multakin kysyttiin, että jos sä teet niitä haasteita ja siis kun me Miksun kanssa käytän testaamassa ravintoloita, välillä käytän 3-4 niin kuin samalla reissulla testaamassa, niin että miten paljon on lihonnut? Paljon. Heti nopea vastaus. Mutta siis mä en voi syyttää niinku missään nimessä niinku harrastusta. En mä niinku ton pelkästään, eihän mä nyt joka päivä mitään haasteita syö. Nimenomaan. Et niinku se on vaan ihan muuten elämäntavat. Ja sitten mä väitän, että toikin kun lopetti Raksalla, kun olin töissä, se oli tosi fyysistä. Siis mä olin vielä niinku työmaalogistiikalla, että me kannettiin päivässä niinku monta nippua kipsiä, ilmastointiputkea, putkareille putkea ja tälleen näin. Niin mä väitän, että se kun tavallaan on jäänyt se fyysisyys pois, ja sitten muuten vaan niin ruokatottumukset. Ja enkä mä syö mitenkään hirveät määriä niin kuin himassakaan. Paitsi sit mulla saattaa olla sillä, että mä en syö koko päivänä, sit mä syön illalla hirveän setin. Okei, no ei se nyt kauhean terveellistä. Niin. En mä tiedä kanssa. Niin. Riippuu. Periaatteessa se menee niin kuin paasto. Joo, se menee paastoon, niin kuin fasting englanniksi. Niin, se on kuulemma kanssa itse asiassa aika terveellistä. Niin, siis mä oon kanssa kuullut huhua. Joo. Mutta se on tosi epäsäännöllistä se mun syöminen sillä lailla. Okei. Siis kyllä mäkin olen sanonut sinne, että joku katsoo, että jos sä syöt niinku tyyli 10 000 kaloria, kui sä et lihoa, tai siis okei, olen mä lihava, No mutta kun se täytyy tehdä kerran viikossa. Niin, kun ei se tehdä päivittäin kuitenkaan. Joo, ja kun mä syötän se kerralla,
kroppa se ei imenty se 10 000 kaloria. Siis sieltä varmaan puolet menee niinku vaan suolesta läpi, ja sitten kun sä itsekin huomaat silloin, kun sä syöt, sä rupeat hikoilemaan, tuli kuuma. Eli kroppa lämpötila nousee ja se polttaa myös kaloreita pois. Joo, kyllä. Että se 10 000 syöt sisälle, ei se tarkoita, että se 10 000 jää. Niin, niinpä. Joo. Jos sä syöt sen niinku pikkuhiljaa, jakat niinku viikolle ekstra 10 000, sitten kyllä, joo. Niin, joo, kyllä. Joo, mutta ei me niitä joka päivä sitten tehdä. Ei todellakaan. Että välillä toki, no nytkin mulla on ollut tavallaan 3 päivää nyt putkeen kuvannut jotain. Että sinänsä, toki tässä on sitten taas monelle viikolle kontentit, kun mä julkaisen yhden viikossa, niin nytkin mulla on periaatteessa 2-3 viikolle videot. Ja sitten me mennään todennäköisesti tiistaina kuvaamaan 1 video. Joo. Että jos syö tollain monta päivää putkeen, niin sit mä yleensä melkein pystyy lööbaileekin sillä pari viikkoa, ettei tarvitse kuvaa ja stressata ja editoida ja tälleen näin. Se on kyllä sinänsä. Joo, mutta mitä kuitenkin veikkaat, että onko tullut painon lisää niiden takia, sen syömisen takia? No toki nyt sitten kun lopetti tuon raksatouhun. Siellä fyysinen pois. Niin. Että kyllähän mä silloinkin tein jo haasteita ja tolleen noin, mutta oon mä ihan helvetisti lihonnut senkin jälkeen, kun mä raksan lopetin. Okay. Joo. On tullut kyllä. Joo, mä itse huomaan, että silloin kun mä olen vetänyt kaksin käsin kaikenlaista, niin mä voin olla melkein seuraava päivä kokonaan syömättä. Näin, että ei mulle edes tee kauheasti nälkää. Joo, kyllä. Et mulla on varmaan siis mikä nämä glykoosivarastoja ja kaikki on niin täynnä, että on vähän ylikin. Niin, joo. Että se riittää. Joo, se on kyllä. Ja sitten yleensä kisoihin, niin niihin nyt yrittää paastotakin sillain. Kyllä mä yritän aina sen vuorokauden ainakin niin, just meinasinkin kysyä, että miten sä valmistautut, miten sä treenaat kisoihin? No, mulla on vähän huono se, että mä en pysty vetämään perusvesitankkausta, mitä moni vetää maailmanlaajuisesti. Että mulla tulee mä en nyt muista mikä se oli se määrä, minkä mä totesin silloin, että jos mä vedän enemmän, se oli yli 4 litraa vettä. Että jos mä vedän yli 4 litraa vettä, mulla tulee migreenikohtaus. Mulla on suht paha migreeni, mulla on suunnilleen kerran kuukaudessa ainakin paha migreenikohtaus. Niin silloin mä huomasin, että olisi 2 vai 3 iltaa peräkkäin, kun mä tein vesitankkauksen, niin joka kerta tuli migreenikohtaus. Niin mä aloin sen jälkeen ostin nuudeleita ja niitä sitten keitän jonkun 3-4 kilon setin. Koitan syödä sen mahdollisimman nopea. Sitten siinä nyt alkaa olla suhteen, sit vetää loput vettä ja sitten mä oksennan ne pois. Joo, yleensä ne tehdään näin, että siis perus miten treenata on just se, että vettä juotamaan niin paljon kuin mahtuu. Pidetään sisällä 10 minuuttia, oksennetaan ulos niin paljon kuin tulee. Kyllä. Ja siis kannattakin oksentaa ulos, jos määrät menee sinne maailman huippuun, ne vetää yli 10 litraa vettä. Niin jos sä juot pelkästään vettä, niin se on jo hengenvaarallinen. Niin joo, kyllä. Jos sä et oksenta niitä ulos. Ja vaikka oksennatkin ulos sinne sisällä, silti jää aika monta litraa, niin semmoista elektrolyyttiä kannattaa ottaa sinne kylkään. Joo, siis mä en muista mitä mulla oli jotain. Siis Lidlistä ostin jotain sellaista Dexalin tyylistä. Joo. Sitä mä heitin sitten, kun alettiin menee siinä 4 litran yli. Joo. Kyllä mä silloin parhaimmillaan mä join, onko se nyt 5,5 litraa se tonkka. Joo. Niin sen, ja sitten vähän vielä, olisiko mulla se 0,5 tuoppi. Okei. Että vesitankkaus. Et pari kertaa sen pystyi vetämään, mutta sitten ne alkoi ne migreenikohtat. Mä en tiedä edelleenkään johtuuko ne niistä, mutta mä jotenkin... Varmaan johtuu, koska mullakin on se. Mä en pysty kans juomaan vettä kauheasti. Joo, se on varmaan on sitten jotenkin se. Ja jos ei ole elektrolyyttejä, mitä semmoisia ihan tavallista merisuolaa. Tai tavallista suola, huivi ja sitten juot ne vedet sinne. Se on kans, muuten sydän voi pysähtyä. Niin, joo, kyllä. Vesimyrkytys. Just, nimenomaan. Mulla on sama homma. Mä en kauheasti vettä pysty juomaan. Just sen 3 litraa jälkeen tulee paha olo, 4 litraa menee. Kyllä mä olen kanssa vähän yli 5 litraa juonut joskus. Mutta tulee semmoinen, vähän niin kuin, mä en tiedä, oletko sä ollut lapsena koko päivä vedessä, missä on aallot? Semmoinen huiva. Joo. Tulee sama olo. Joo. Just tommonen. Joo, se nousee kans vähän niin kuin päähän. Joo. Tai sillä lailla, joo, kyllä, ehdottomasti. Mäkin, silloin kun mä treenan nyt harvemmin, mä nykyään olen treenannut, mutta ruoka, semmoinen näin, että sopivasti, siis 2-3 kiloa ruokaa. Niin.
ja siis loput vettä. Juu, kyllä. Silloin se on helpointa. Joo, kyllä. Ja sitten vesimelonilla yhdessä vaiheessa parit treenit tein, mutta sekin on niin kallista Suomessa, että ei silloin käy. Okei. Mä olen sitä joskus mietinyt, että miten voisi niinku kapasiteetti kasvattaa näin, että ei tarvitsisi periaatteessa mitään syötä eikä kauheasti juota. Paineilmalla. Nimenomaan. Se on. Siis SodaStream. Niin paljon hiilihappoja kuin pystyt, juot ne. Niin, no se on. Turbo. Niin, joo. Ja sitten on 2 vaihtoehtoa. Joko tuli yläpäästä Niin. tai minä alapäästä. Mutta hetkellisesti ne paisuttaa. Niin, Koita juota niin 1,5 litraa kokista näin, että et röyhtäise. Joo. Siitä tulee kapasiteetti vastaan. Niinhän se on kyllä. Koska se... Joo. Siis me joskus heitettiin jätkeen kanssa läpällä sillä niin että kompressorilla ampuisi niin tonne noin, mutta siinä on vähän riski. Siinä on riski. Siinä voi olla vähän riski. Siinä pitäisi olla mahassa venttiili. Niin joo. Ylivuotoventtiiliä. Niin. Mutta mä kyselin joskus eräs lääkäriltä itse asiassa näin. Silloin kun Monsterukon kanssa tehtiin niitä videoita ja se tuntuisi niin järkyttävältä, että ruoalle ja vetellä siis niinku kasvatetaan sitä kapasiteettia ja sitten oksennetaan ulos. Ja mä ajattelin, että ei täällä pakko olla joku muu keino. Sitten mä just mietin sitä, että jotain hiilihapollista juomaa ja sitten sen kautta. Että mä pistin eräs lääkärille viesti tutulle, että mitäs tommonen, onko se mitään vaarallista. Niin hän sanoi, että ei periaatteessa mitään niitä kaasuvaivoja. Tai mitä niin, ilmavaivoja. Ilmavaivoja, niitä voi tulla. Että ei se ole periaatteessa muuta. Joo, niin. Ja, niin sillä mä oon veikkaan, että pystyy tekemään. Niin, ja se olisi varmastikin niinku turvallisempi kuin Kyllä. syöminen Kyllä. tai... Koitat, se on vaikea, että sä et päästä niitä ulos. Oletko sä tehnyt sellaista, että juot Coca-Cola 1,5 litraa näin, että et röyhtää sen? No mä tein itse asiassa se 0,5 litraa Spritea, sekin on paha. Että niinku, sen mä tein. Ja en ole kyllä 1,5, no oon mä siis sen kolaollihaasteen tehnyt. Joo, kyllä mä siinä mun mielestä röyhtäisin välillä. Kerran ainakin. Joo. Niin, Mut joo, kyllä. Siis koitat juota niin paljon kuin mahtuu. Ja kyllä mä ainakin huomaan, että tästä tulee brum. Joo, niin. Ja sit koitat vaan pidättelee, että se ei röyhtäisi ja sitten jossain vaiheessa päästä ulos. Ja mä veikkaan, että se toimii, että mä itse ajattelin, jos mä nyt, mulla toi Voimamies kisat, no käyn sen joulukuussa Voimamies kisoissa ja sitten sen jälkeen meinasin, että ehkä ensi vuotta otan niinku ihan niinku no kisoja. Että silloin mä teen kaikkea muuta. Joo. Just sitä kilpasyömistä ehkä ja sitten mä just koitan treenata ainakin sillä tavalla. Joo, se olisi kyllä hyvä. Sitten näkee toimiko se tai ei toimi. Joo, sillä. Pitää varmaan itsekin kyllä kokeilla. Joo. Joo. Mulla on semmoista, mä joskus ostin SodaStreamin sen varten. Ai sitä varten? Ostin aikoinaan. Se kyllä nyt on uusi SodaStream, se ostettiin muuten kesällä hyvä juota vettä, mutta kyllä mä aikoinaan ostin sen varten. Okei. Niin no sillä se olisi kyllä niin kuin halvin varmasti. Kyllä mä sillä tavalla treenasin. Mä en muista nyt, oliko siitä mitä apua tai ei, mutta kyllä mä sen jälkeen vähän niin kuin lopettin hetkeksi, koska tuli kananmunia syöty näin, tuli suusta vähän verta ja sitten mä vähän lopettin. Joo. Niin mä muistan, että kuulinkohan mä joltain, vai oliko se jopa kertonut mulle, mä en muista. Mutta I'm back. No niin, kyllä. Oliko mitä vielä muuta? Ei mulla ainakaan mitään. Kiitos, että sain olla ja mä en tiedä kauan me ollaan kuvattu. Tässä on 33 minuuttia. No onhan siinä jo. Tässä on ihan sopiva. Joo, hei kiitos kun sai tulla vieraksi. Ei mitään, oli kiva kun pääsit niin. Meinasin sanoa, että kiitos kun tulit vieraksi, mutta kun me ollaan sun tykö, sitten mä olen sulle vieras kuitenkin. No, kiva oli kun pääsit. Joo, katsotaan. Sun kanssa sovitin, että mennään joskus syömään sushi. Ehdottomasti. Sushi mennään syömään johonkin buffettiin ja sitten katsotaan montako saatan syötyä. Bulli tulee mukaan. Bulli tulee kanssa. Ja joku sitten olisi hyvä, kun kuvaisi erikseen vielä. Siis niin kuin varmasti voisi pistää pöytän päällä samalla tavalla kuvaamaan, mutta joku voisi kuvata. Niin elävää kuvaa. Joo, että... Me voidaan sitten... Niin, me tullaan sinne niin syömään ja voidaan vähän kuvaa siinä tälleen. No teille ei jää ruokaa. Mutta ajattelin, jos... Kun 3 äijää menee susimuffaan, ja on ne pienet kiilas. We gotta work hard today. Mutta ajattelin, voisi kutsua vielä toi Janne versus Food. Se olisi kyllä kova. Jos jokainen söisi 100 kappaletta. Niin. Siis
me vedettäisiin, niin jos kerralla mentäisiin hakemaan, niin se olisi tyhjää, niin ei, siis jäisi puuttumaan vielä. Niin. Pitäisi tehdä semmoinen video, mä haluaisin, siis puhuttiin sun aikaisemmista, että mennään ensin treenaa, tiedätkö, treenataan ensin, sit mennään syömään, semmoinen niin kuin, tiedätkö, day in life. Joo, joo. Näin voisi tehdä. Kyllä. Katsotaan joku viikonloppu. Mä tuun tänne. Joo. Tässä on varmaan niitä puffojakin. On. Itsudemot ja kaikki. Joo, se pitää katsoa joku semmoinen puffa, missä olisi niinku ketju. Niin. Koska mä kerran mietisin siellä Maskussa, siis siellä Turun lähellä Maskussa, että siinä avaatiin uusi semmoinen sushi-buffetti. Mä mietisin, että mä menen sinne koittamaan syön 100 kappaletta. Mä katsoisin sinne pöytä, niin no, siellä oli ehkä 50 yhteensä. Niin, kiva, kun sä tulet yksin pöytä tyhjäksi. Niin, kyllä. Ja siis sillä on niinku haitta pikkupaikalla. Joo. Mutta jos joku semmoinen iso ravintolaketju ja mä syön siellä niinku 5 ihmisen annokset, niin ei se niinku siinä tuntuu. Niin. No se Osaka on kyllä iso. Osaka iso. Siellä on iso buffetti. Joo. Saisi mennä Lucky Fansiin. Lucky Fans, joo. Niin joo. Fansin omistaja, se on mun hyvä ystävä. Eikö tossa ole itse asiassa Tikkurissa? Joo. Turussa on kanssa. Joo. Niin, no niitä on ympäriinsä. Joo. Juuta on kanssa iso ravintolaketju. Joo. Joo, käydään sitten testaamassa. Katsotaan, mitä veikkaat? Mä olen 100 syönyt. No kyllä mä uskon, mä en ole ikinä sushi edes syönyt, niin Se yllättää, uskon. Se yllättää. Kyllä mä uskon, että mä aika lähelle 100 pääsen kanssa. Kyllä mä veikkaan, että sä syöt aika 150. Kova. Meidän pitäisi käydä susilla oikeasti niin syömässä susiksi, tiedä mitä se tehdään. Kulmasta toimeen. Nyt tässä. Niin. Mulla on nälkä. Mullakin on nälkä. No mennään syömään. Kurninut tässä näin nyt saatana jo 3 tuntia. Mäkin sanoin mun vanhemmille, ihan viimeistään 3 ollaan kuvattu. Niin, että ollaan kuvattu. Lennu voi jäädä yksin kotiin. Onko Lennu himas nyt? Lennu lähti jo, Niin, siis mä kuulin, että se lähti jo. Jaa, no niin. Lapset ja kipsut ja kampsut ja koirat mukaan ja lähdetään syömään. Niin. Hirveen nälkä oikeesti kuolemaan. Ota tuonitse. Niin, no siinä on 6 kiloa, vittu enemmänkin, 8 kiloa donitseja. Mutta joo, ei tästä mitään. Me mennään hänen kanssa tehdään joskus vielä niitä syömisvideoita varmaan aika montakin tulevaisuudessa. Varmasti mennään johonkin kisoihinkin. Itse asiassa mä mietin, että jos joskus saan joku hyvä kunta siihen syömiskunta, niin sitten mennään johonkin ulkomaallekin syömään. Tai sitten kiertämään jotain. Se Ruotsi. Siis niin. Nyt kun toi Randy Santteli on kiertänyt Ruotsiin, niin paljon siellä on haasteita. Se on ihan helvetistä. Sitten voitaisiin mennä. Laivalla ei Turusta kauan kestä. No, niin yö yli siellä otetaan vähän pissejä. Sitten aamussa oksennetaan niin maha tyhjäksi ja sitten mennään syömään. Niin. Mullahan itse asiassa mun veli asuu Ruotsissa, että sinne pääsi syöksikin. Se oli niinku 100 kilsaa Tukholmasta. Siitä niin sinne pääsi syöksikin. Joo niin, mutta ne tulee tulevaisuudessa. Kiitos kun jaksitte katsoa meidän höpötykset loppuun asti. Mennään taas seuraava video parissa ja pistäkää Niko Korpi Nikitiits-kanava seuranta. Sieltä tulee oikein hyvälaatuisia videoita. Hauskoja. Pyritään ainakin hyvään laatuun. Se on moi. Se on moi.